Let's get this party started. Hello, my dear friends, dear elephants. Today we're gonna talk about something very, very, very interesting. And the topic is the topic of manifesting, which I'm not the master of, but I know a few things that might interest someone who is eager to find a more suitable life for their soul. So, let's hear what I have to say. First, let's turn down the music a little bit. Minun piti puhua manifestoinnista ja kappaskummaa pitkään haaveilleeni. Tanssisessio saapui. Näkemiset on semmosia niinku suuntaantavia ja niinku mun kokemuksen kautta opittuja, että ottakaa ne silleen ja älkää ottaa ollenkaan. Eli manifestoinnin, mitä se nyt on siis? Ota lähellä siitä. No, miten mä sen koen? Se on niinku unelman toteen tuomista. Ja, tai toiveiden toteuttamista. Todellisuuden tunnustelua ja mielellä. Ensimmäinen asia, jos haluat manifestoida, niin pysähty ja kysy, miten minä voin? Mitä minä haluan? Yleisestettyyn, no niin kuin yleisestettyyn, on pidemmän aikana, sillä ylipäätään, missä olen elämässä mennään. Ja sitten ihan se, että miten me voin konkreettisesti, no fyysisesti, henkisesti, sielullisesti. Mitä tavallaan in-depth, eli syvällisemmin se suhtaistettu tähän kysymykseen, ei nyt sillä liian laadun pitkä tarina, vaan sillä, että sellainen, se tuntuu oikeasti, että no niin, tässä on nyt totta, tämä on totta. Niin se on todella hyvä alku. Ja sitten sä voit sitä kautta lähteä tutkimaan, että mitä sä tarvit, tai mitä se on sun juttu. Sulla on todennäköisesti joku juttu, jota sä toivot tavoittelesi tulevaisuudessa, tai niin tähän hetkeen saasi, niin tunnustele sitä, että mitä sä tarvit just tähän hetkeen, jotta sä voit tuntea itse, niin ei kokonaiseksi sinänsä, mutta semmoiseksi täyteläiseksi, niin ilmoittele yltäkylläisyyttä. Mitä se sulle tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa, kun asiat vain niin on sellaisessa flow-tilassa? Ja milloin sä oot saavuttanut tällaisen flow-tilan mahdollisesti? Joo, eli siis milloin sä oot saavuttanut tällaisen flow-tilan? Ja miten sä oot sen saavuttanut? Ja miksi? Niin kuin kaikki tällaiset vähän niin kuin samaa sen ympäri, mitä sä olet pohjintaan ja tunnustelua. Ne invadien esimerkiksi, eli niin kuin ihollistaa sen kokemuksen. Periaatteessa ajattelet näin, että kaikki tulevaisuus, menneisyys,
tällä hetkellä on niin kuin tavallaan yhtä soluvaa. Tätä. Se voi luonnollisesti tavallaan niin kuin tap into it, silleen sellaisen tap into siihen tajuuteen tai siihen asiaan, mitä se nyt tavallaan niin kuin toivoisi tässä hetkessä olevan enemmän. Niin kun sä tunnustelet sitä, että millaista se oli vaikka, okei, sä soit kesällä mansikoita. Sä joudut tunnustella, miltä se maistuu, mistä sä sait niitä ja kaikkea. Mitä siihen kaikkea liittyy ympäristö, kaikki se kokemu. Okei, eli simppelisti lähdetään nyt siitä. Jos sä haluat vaikka kokea rakkautta, niin sä ajattelet ja tunnet ja sydämessä, että minä olen rakkaus. Ja sitten sä voit sanoa tämän asian esimerkiksi ääneen. Tunnustella tämän mielessä vaikka monta kertaa tämän tai esimerkiksi meditoida tämän asian kanssa. Sillä ihmettelee ja sanoo sen asian. Ja tavallaan antaa sille asialle tilaa tapahtua ja kehollistaa sitä tunnetta. No. Näin ollen, että se tulee niin kuin tavallaan semmoinen niin sanottu majakka tai niin sanottu kohde sille energialle, mitä tämä asia edustaa. Niin tavallaan ihan kun sä lähettäisit jonkun viestin, että minä olen auki tälle asialle, niin sitten tämä universumi on vähän semmoinen tai tämä juttu on vähän semmoinen, että metsä vastaa niin kuin sinne huudetaan. Että se sitten pikkuhiljaa, kun sä pysyt auki tällä asialla ja muistutat itseäsi, että tämä on se juttu, mitä sä toivot ja mitä sä tarvitset, niin sitten se asia alkaa pikkuhiljaa ja sun jotenkin sun oleminen pikkuhiljaa ne alkaa niin kuin harmonisoitumaan. Ja tavallaan tulee silleen, ne alkaa niin kuin haluamaan löytää toistensa luokse. Seuraava väline. Tai seuraava. Okei, mä en tiedä sanoa sitä äsken, mutta siis tärkeää on, että kokee, että asia on totta. Niin kun sä koet sitä ja ajattelet sitä asiaa, sä koet, että se on niin kuin totta jo nyt tässä hetkessä. Vaikka se ei täysin ehkä tunnu siltä, koska oikeasti se ei ole niin kuin konkreettisesti totta siinä hetkessä, mutta kun sä pysyt auki tälle ajatukselle, että se on totta, ja se on mahdollista, että se on totta, niin se on mahdollisempaa, että se myös tulee. Niin, ja miten tätä kannattaa myös vielä boostaa tätä todellisuuden tavoitella, niin ajattelet, että sun kaikki aistit todella on auki sillä asialle ja haluaa kokea sen asian. Ja vähän niin kuin tästä löytyy vähän peloton siinä mielessä, että emme ole tietää ihan tasan tarkkaan, mitä kaikkea se tuo tullessaan. Näin. Ja sen takia kannattaa olla aika tarkka siitä tunnusteluvaiheessa jo, että onko tämä se niin kuin oikeasti, onko tämä se, mitä just mä tarvin, ja just mitä mä haluan, niin tarvin ja kaiken puolin. Niin kuin ihan eroa silleen semmoinen hedonistinen äkkiä minulle tarve, vaan semmoinen niin kuin koko jolloin valtaava ja ravittava. Pidemmän kestävän tulevaisuuden ja oman kehityksen ja maailman kehityksen tietysti. Jos osaa ottaa vielä sen näkökulman siihen, että niin kuin benefits to the whole world. Eli edes auttaa tätä tavallaan koko sen maailman, mitä minä tiedän, niin sen olemista ja kestävää kehitystä myös. Koska todennäköisesti, jos se vastaus on kyllä, niin se myös auttaa sua ja edesauttaa sun kehitystä todella paljon. Okei, edellinen asia, mutta mun mielestä liittyy tähän tasapa kuulostaa vähän ehkä jännolle, mutta siis miten mä auttaa, mitä tavallaan ajatusmalli tai kokemusmalli auttaa tähän teemaan, on se, että ajattelee, että tällainen yltäkylläisyys on vähän niin kuin ikuinen
ja luonnollinen kaikkeuden olotila. Eli aina jotain syntyy, aina jotain kuolee, se on ikuinen kiertokulku. Jotain on aina elossa. Mitä se sitten pitäisi olla kaikille niin tarkoittaakaan? Tarkoitus olisi siinä se, että se löytäisi sen, sen oman paikan siinä, missä on se, just niin kuin mä puhuin siitä, että missä kohtaa sä oot kokenut tällaista yltäkyläisyyttä ja tällaista totuutta. Niin todennäköisesti se on sitten se, mistä sun sielu ammentaa eniten mahdollisuuksia ja tällaista elinvoimaa, niin sanotusti. Niin sitten kun sä pääset siihen, sinne lähteelle, niin se tuntuu orgaanisemmalle ja luonnollisemmalle se koko kokemus. Ja tavallaan se pystyt tietämään helpommin, että mitä haluat, mitä toivottaa tästä toteuttamaan. Ja spoiler alert, tietenkin kaikki tämä tutkiskelu on hyvä toteuttaa sellaisen pyytettävän rakkauden tarkastelun olotilasta. Silloin kaikki sellaiset häiriötekijät vähän niin kuin, että lähde liikaa siihen, että no en mahtanut arvoinen tai en mä tiedä oikeasti jonkun tähän tai lappua. Okei, sä voit, siinä voi olla tuo lappua. Totta kai huomioon se on sillä, aah, mulla on tällaista puhetta tässä taustalla. Okei, ei tarvitse olla välttämättä sillä, että no mistä tää juttu, mikä tää, kuka on nyt ajaa. Vaan että okei, että se on nyt tämmönen niin huomioon se, mutta kuitenkin tiedossa semmoinen rakkaudellinen tutkisteleva tunne. Ja siis tuntuu, että mä haluaisin tämän jutun, mulla ei ole sitä juttuja, niin mutta mä haluaisin tai sillä, niin sä voit tunnistaa sen. Se on niinku ehkä semmoinen, mistä voit sillä tunnistaa sen fiiliksen, mutta siitä se ei yleensä toimi, jos sä ajattelet, että sulta puuttuu jotain. Koska silloin sä oot aina tavallaan sen puutoksen energiassa. Eli olisi hyvä justiin käyttää sitä, että minä olen. Ei edes, että minulla on. Koska se on vähän niin kuin omistamista, ja se on taas sitten sitä, että sulla joko voi olla tai sulla ei ole, mutta jos sä olet se. Niin tavallaan sä oot silloin vähän niin kuin semmoinen hyväksyvä portaali tai portti, jonka kautta niin kuin tämä asia manifestoi itse. Eli vähän niin kuin joku viljelijä, joka hoitaa sitä maata. Ja mä oon laittanut sen siemenen ja sen toiveen sinne, okei. Ja sitten sä vaan seuraat loppupeleissä sitä, kun se saa kauniisti toteuttaa itseensä ja näyttäytyä, miten näyttäytyy. Eli on yksi asia, että on sitten hyväksyvä tai sellainen valmis siihen, että se asia näyttäytyy itsenään, ei siinä millaisena nimenomaan sä haluat sen näyttäytyvän. Mutta siinä on todella paljon niitä elementtejä, mitä varkempi esimerkiksi sä oot siinä sun pyynnössä tai siinä sun toiveessa. Siinä mitä sä laitat tuolla ulos, että minä olen. Mitä tarkempi sä oot siinä, niin sitä tarkemman version sä saat siitä, mitä sä toivot. Mutta ei tässä siinä kummempaa, että vielä tää niin kuin unelmani olisi jo totta. Ja mitä voit? Olkaa valmiina. Seikka. It's gonna be a wild, wild ride. Bye and bye. See you later, alligator. And when you finally open the blinder and realize this nice natural lighting, well, never mind. Maybe better luck next time. I wasn't so specific with my requests.
beautiful Friday afternoon. En mä nyt tiiä, olisiko tää ollut sen parempi. Ehkä hieman. Oli unelma. On se, jolloin tuuli laulaa. Vain odottaa. Näin sydän saa. Juna, joka joska poikaa kuljettaa.